Tervetuloa Jypin juttuihin taas. Jypi loi peli eilen peli. Ja peli päättyi. Kalpa vastaan Jyppi. Peli oli eilen ja peli päättyi. Yksi neljä, nyt voitti Kalpan! Kalpa hävitsi, nyt voitti. Kalpalla maalivahdilla torjunta, 15 torjunta ja Jypillä maalivahdilla on torjunta 32 torjuntaa! Kalpalla jäähy yhteen jäähy minuutteja, yhteen Kalpalla on 8. Jypillä yhteen jäähy minuutteja, yhteen jäähy minuutteja on 10. Mutta Kalpa vastaa Jyppi. Kalpa pelaa hyviä puutoimia. Kalpa pelaa aika hyvää peliä. Kalpa puolustaa hyökkäin. Okei, Kalpa pelaa hyvää peliä. Pelaa Kalpa pelaa hyvää peliä. Okei, Kalpa pelaa hyvää peliä. Pelaa. Kalpa pelaa just tää hyvää peliä. Pelaa. Nyt Kalpa pelaa hyvää peliä. Pelaa Kalpa. Niin miten Kalpa pelaa näin hyvää peliä? Voi Kalpa pelata. Okei, Kalpa pelaa näin hyvää peliä. Pelaa Kalpa. Okei, Kalpa pelaa hyvää peliä. Pelaa. Otetaan voitto, otetaan voitto kotiin. Mutta okei, Kalpa pelaa hyvää peliä, okei, Kalpa pelaa hyvää voitto kotiin. Tuo ei tullut Kalpalla, vaan Jyp voitti tämän Kalpan, mutta Kalpa puolustaa hyvin ja hyökkää hyvin, okei, joo, okei. Nyt puhutaan Jypistä. Eli Jyppi puolustaa ja hyökkää hyvin, okei, Jyp puolustaa ja hyökkää hyvin, okei, Jyp pelaa kunnon peliä, mutta jää Jyppi vaan. Okei, pisteessä oli Jypillä 23 pisteestä saadesta. Runko siellä ei ihan viimeinen, mutta 14 siellä on vähän. Ei ole ihan vikoksilla olla, mutta meillä on 23 pistettä Jypillä ja Jyp puolustaa hyvin ja hyökkää. Okei, Kalpa vastaa Jyp. Okei, Jyp puolustaa hyökkää hyvin. Okei, Jyp pelaa hyvää peliä. Jyp puolustaa hyökkää. Okei, Jypillä vähän Jyp pitää pyörää pelaa hyvin. Okei, Jyp pelaa hyvää peliä. Pelaa. Okei, Jyp pelaa hyvää peliä. Jypillä vähän se pitää rakentaa peliä. Pitää rakentaa peliä. Jyp kekee just niille, että piippi. Jyp puolustaa hyökkää. Okei, Jypillä vähän se puolustus hyökkää hyvin, okei, Jyp pelaa hyvin ja haluaa puolustaa hyvin, halutaan ottaa pelejä, halutaan ottaa voitto, okei. Jypillä vähän, Jyp pelaa hyvää peliä, pelaa, okei, Jyp, Kalpa vastaan, Jyp, okei, 1-4 päästyi peliin ja peli päättyi ja Kalpalla 15 torjuntaa maailmalla ja Jypillä 32 torjutaan maailmanheilla ja jäähyminuutteja Jypillä oli 10 jääminuutteja yhteitä ja Kalpalla oli 2 minuuttia jääminuutteja, mutta okei, se ei vähän miten kapahtuu tämä Jyppelä, okei, Jyppelä on hyviä. Maailmahtiin torjuta 32 torjutaan maailmanheilla meillä maailmanheilla ja Jypillä maailmanheilla. Aika hyvä, suuri määrä hyvää maailmanheilla torjunta on melkein 10 torjuntaa, melkein yhteitä melkein sanottuna. Melkein, mutta okei, Jyp pelaa hyvä peli, Jyp voittaa, nyt Kalpa hävisi, Jyp voittaa, nyt, tätä rakaa Jyp pitää pelaa, Jyp pelaa just sitä peliä, mitä pitää pelaa, pelataan just sitä hyvää peliä, puolustaa hyökätä, okei, Jyppää pitää Jyp pelaa tätä peliä, Jyp pelataan. Jyppi pelaa just sitä hyvää peliä. Jyppi on puolustaja hyökkäävi. Okei, Jyppi puolustaja hyökkäävi. Okei, Jypillä vähän se, että Jyppi rakennee, Jyppi puolustaja hyökkäävi. Okei, Jyppi pelaa hyviä peliä ja ottaa voi kotiin, mutta nyt Jypillä on 23 pistettä saalissa. 23. Jypillä piste yhteen pisteen yhteitä. Ja
se, että Jyp pelaa hyvä peli, puolustaa ja hyökkää, okei, okay, Jyp pelaa hyviä, hyökkää ja puolustaa. Okei, Jypillä vähän se ei rakenne, ei pelaa hyvää peliä, ottaa poistoa ja ottaa voitto kotiin, mutta okei, otin voit kotiin ja ottaa kikloipiste saaliin. Ja meillä on 23 pistettä Jypillä ja Jypi voittaa, voittais vielä, mutta tuohon saatais 3 pistettä lisää, eli partii yhteen kykemään sitten. 3-3. Mä laskin tästä lasket ja Syppi voittais vielä tänään. Tänään on Pipilä pelikin ja nää M-kertoisuuksia vastaan se on. Niin voittais tänään, niin me lastettiin tästä, laskettiin 26 pistettä saaliin Jypillä. Yhteen 3 pistettä saatiin, mutta se ei nyt pie paikkaa tuo nyt vielä pie paikkaansa. Ja katsotaan nyt, että mitä käy, mutta tää pitää paikkaa 23 pistettä saalista ja Jypillä on enää peli. Tasa 5 alkaa peli, eli tunnin päästä, että nää kuvataan kello 4 eli tunnin päästä on peli. Eli Jyp vastaa HPK on peli. Ja me nähdään tänään uudestaan IP-merkeissä vielä. Se on moi moi kaikille, moikka!